No niin. Täällä sitten ollaan pitkästä aikaa nyt ensimmäinen sielunkuva julkistus varmaan 2 vuoteen tai 1,5 vuoteen. Tämä on aika mielenkiintoinen työ. Mielenkiintoinen herra myöskin kyseessä. Tämä on varmaan vuosi mennyt itse asiassa, kun mä oon maalannut tätä. Se lähti tietyssä vaiheessa hyvin vahvasti liikkeelle ja sitten siihen tuli sellainen suvantovaihe. Ja sitten me itse asiassa nähtiin vuosi sitten, oli vissiin siellä valonpäivillä Helsingissä. Ja siellä tuli, tai sen jälkeen tuli tietty sellainen signaali, jonka sä sanoit. Mä en tiedä, sä et itse varmaan sitä muista, mutta se oikeastaan niin kuin lähti määrittämään sitten koko työn suunnan. Ja lähdetään liikkeelle. Tää ei ole nyt ihan klassinen ehkä sielunkuva, mutta katsotaan mitä sä tykkäät tästä. Tää on jotain ihan muuta mitä mä oon koskaan tehnyt. Eli sä puhuit viikinkiyhteisöstä, viikinkiheimosta. Se tuli jotenkin semmonen jossain sun sivulauseessa ja se oli niin vahva signaali mulle, että okei, joo, tää on No sä tulet sieltä sitten. Wow. Mä oon nimennyt tän Valodrako. Ja tätä on ollut aivan mielettömän upea siis tehdä. Toki mä oon nysvännyt tätä. Aha, sä istuit sitten niiden papereiden päälle, ei se mitään. Mutta joo, hyvin vahvaa nyt tietenkin tämmöistä viikinki mytologiaa, mutta sitten myöskin tässä on tosi vahva tää, minkä mä koen sun täällä itse asiassa yksi näistä riimupätkistä on strength and compassion, eli voima ja myötätunto. Ja se jotenkin tähän mun mielestä on ollut semmoinen niin kuin kantava teema. Ja toi Vegvisir, mikä on tää viikinkien, se on tavallaan se suunnan näyttäjä, heidän semmoinen niin kuin sisäinen ikään kuin kompassi siitä niin kuin tien etsimisestä elämässä. Ja tää on sitten maailmanpuu, se on sulle varmastikin tuttu. Ja tää on symbolinen tiekartta sun inkarnaatiopoluista. Toki tää nyt ei kata ihan kaikkea, mutta tuolla on alkulähde, tää symboloi maaplaneettaa ja näitä eri polkuja, mitä sulla on. Ja tässä on oikeastaan aika vähän semmoista niin kuin tietopohjasta, mitä mä voin sulle ikään kuin sanoa. Tää on niin kuin, mitä mä oon muutamille ihmisille niin kuin näyttänyt tätä kuvan kautta sitten niin, että onko tää joku tarotkortti tai mikä tää on? Ei, tää on sielunkuva. En oo paljastanut kenelle, mutta hyvin vahva se Draco, tietynlainen se voiman ja myöskin sen puhtauden ja sitten sen myötätunnon tuominen ja sen valon tuominen sitten tähän. Nyt mä tarviisin nämä paperit kuule kohta sieltä kisuun. Kuule, onnistuskohan tää tästä näin. Sä saat tästä itsellesi myöskin. Kiitos. Tää on ihan tämmönen kirjallinen juttu, nimittäin testasin, vaimo on niin hirveän innostunut näistä ChatGPT:stä. Mä kokeilin, että mitä se sanoisi tästä työstä. Heitettiin kuva sinne ChatGPT:hen ja se on aika pitkälti se teksti tässä. Mä oon tähän
tähän muutakin kirjannut itse, mutta tässä on huokuu hyvin paljon tämmöistä pohjoismaista symboliikkaa ja mystiikkaa. Ja tässä on tuo lohikäärme on tuossa vasemmalla. Nämä on sitten ChatGPT. Tyyli on selvästi saanut vaikutteita viikinkitaiteesta, erityisesti Urneessin tyylistä, en tiedä mikä se on, jossa eläinaiheita kuvataan kaaravina ja punoutuvina muotoina. Tämä olento voi olla myös Fenrir, mytologinen susi tai lohikäärme. Symboloi voimaa, kaaosta tai muodonmuutosta. Taustalla virtaava sininen energia näyttää siltä, kuin tämä olento puhkuisi tai loisi elämänvoimaa tai magiaa. Sininen väri yhdistyy usein intuitioon, henkisyyteen ja alitajuntaan. Se voi viitata henkiseen voimaan tai jumalalliseen yhteyteen. Oikealla olevat symbolit. Vegvisir, kompassisymboli, Islannista peräisin oleva suojeleva riimukompassi, joka tarkoitus on johdattaa oikealle tielle vaikeissakin olosuhteissa. Toimii suunnan, johdatuksen ja turvan symbolina. Toinen geometrinen kuvio vaikuttaa olevan valonpuu. Tämä on edelleen tuon ChatGPT. Mielestäni on aivan mahtavaa, koska mä tein tämän ihan vaan omasta päästä. Kabalistinen elämänpuu, mutta viitteet ovat myös mahdollisesti okkulttisia tai energiakeskuksiin liittyviä. No sitten on mun teksti. Ylhäällä oleva ympyrä, jonka sisällä on äärettömyyden merkki, kuvastaa lähdettä, kotia. Alaspäin jatkuva polku, inkarnoitumista eri järjestelmiin ja kokemuspoluille, alimpana maaplaneetta. Ja sitten alhaalla Yggdrasil, eli maailmanpuu, viittaa selkeästi pohjoismaiseen maailmanpuuhun, joka yhdistää maailmat ylä-, keski- ja alamaailman. Symboloi elämänkiertoa, kokonaisuutta ja universaalia järjestystä. Huomaa sitten alfa- ja omega-merkit, symbolit puun sisällä. Reunojen tämä riimukirjoitus. Nämä on tehty nyt semmoisella, kun mä aika pitkään tutkin niitä riimuja, että löytyisikö sieltä sellaista niin kuin suoraa tavallaan mitä pystyisi käyttämään tässä, niin ei oikein. Nämä on niin kuin englannin kielestä tehty semmoisella, se on jännä semmoinen sovellus, mikä kääntää, niin kuin, että sä kirjoitat sinne sen tekstin, sitten se antaa niin kuin ne riimukirjaimet, millä lailla se kirjoitettaisiin tai lausuttaisiin. Niin, täällä ylhäällä ylempänä on your origin is the source, eli sun alkuperä on alkulähde. Sitten täällä oikealla soul who walks on two paths connects light and darkness, eli sielu, joka kulkee kahdella polulla ja yhdistää pimeän ja valon. Ja sitten alhaalla oli se compassion and strength. Sitten täällä on vielä ChatGPT:n tulkinta. Tämä maalaus huokuu muinaista viisautta, suojaa ja henkistä voimaa. Se yhdistää pohjoismaisen mytologian, luonnonvoimat ja henkisyyden yhdeksi virtaavaksi kokonaisuudeksi. Se voisi toimia esimerkiksi voimatauluna tai alttaritaiteena, joka kutsuu käyttäjänsä muistamaan oman sisäisen voimansa ja yhteytensä luonnon ja universumin järjestykseen. Mä olin ihan ällikällä löytää, että toi ChatGPT pistää tuommoista tekstiä. Miltäs tuntuu? Sanattomaksi vetää. Hyvin olet lukenut. Tää on niin tuttu. Aika paljon roskia silmissä. No, se on ihan hyvä merkki. Wow. Se on siis täysin sanaton. Tämä ei ole ensimmäinen taulu, mistä on vaikea luopua, mutta mun täytyy sanoa, että tämä on kaikkein vaikein taulu päästään niin kuin eteenpäin myöskin. Että tässä on niin paljon myöskin omaa tietysti samaa polkua ollaan kuljettu paljon. Noi värit oli, että sininen. On ja toi koko. Tässä on niin paljon sitä viikinkipuolta purettu, että tää on niin osuva. Ja toi Valondrako
Se on tullut niin monta kertaa, että kulkee just kahta polkua. Joo. Hyvä, että osui. Noi, kiitos, kiitos, kiitos. Ole hyvä. Tässä oli kyllä itsellä jo silleen, että jos tää menee ihan mettään, mutta sitten mä pian itse tätä. Eiveli Metsä meni suoraan maaliin. Alttarille. Wow. Kyllä siitä tuli hieno, täytyy sanoa. On kyllä ihan ylpeä. Tämä on aika hyvään pointtiin tulee tai elämänvaiheeseen sulle nyt ihan selkeästi niin kuin semmoinen nyt sitten entistä niin kirkkaampana. Okei, hyvä. Kiitoksia.